erittäin lennokkaalta ja rennolta. Eli ehdittiin ihan aloittaa tuosta joukkuepelistä ja siinä nähtiin, että Jannehan aika yksin joutui juoksemaan. Suomella ei tähän tarvitse kovin paljon mahdollisuuksia. No ei Suomen joukkue on sillä lailla, että siellä tämä tulostasoennätykset ovat niin kaukana toisista, että semmoisen Suomen joukkueen sisällä ei tietty pystytä, mutta nämä maat, joissa on paljon kavereita, jotka on juossut 2.07, 2.08, 2.09, niin siellä pystytään ja on mahdollista sopia erilaisista taktiikoista joukkueen sisälläkin. Katsellaan vielä näitä viimeisien juoksijoiden menoa ja mites kommentoit tätä, että totta kai nämä tässäkin lajissa tärkeää on ilmeisesti osallistuminen. No tässä on tietty, käydään myös tämmöinen joukkuekilpailu, jossa huomioidaan muistaakseni 4 henkilön suoritus tuloksissa ja niin kuin Suomellakin on joukkue kisassa mukana ja sitten monesta maasta tulee pääsee mukaan sitten juoksijoita, joiden ennätykset ovat siellä 15-18kin haminoissa. Eikä tässä vaiheessa, niin he saattavat nousta tästä vielä nostaa omia sijoituksia, nämäkin kaverit useita pykäliä, jos kun tietävät omat kuntonsa ja pystyvät sitten kiristämään vauhtia lopussa. Jäädään tänne reitin varrelle ja katsotaan, miten seuraava kerroksella tilanne on. Kiitos. Kiitos. Se, mikä Hännisen Harrin haastattelusta ensimmäisenä paistaa, on tämä sana kokemus. Se tulee hyvin usein esille maratonista puhuttaessa. Ja Harri, jos kuka on oikea henkilö arvioimaan tätä maratonia? Edelleen me täällä amatööreinä vaan annamme jotain osviittaa siitä, mitä se voisi olla, mutta Hännisen lausunnoissa tämä kokemus paistoi koko ajan. Tässä on vieläkin aistittavissa sitä esimerkiksi Eritrean juoksijan osalta, että kun vasta 15 kilometriä vähän reilut on juostu ja hän on tällaisessa vauhdissa päälle 2.20 ennätysajallaan, niin olisi aika helppo arvuutella, että hänelle se kuuluisa noutaja tässä matkan varrella tulee. Sen sijaan tämä muu ryhmä, joka kärjessä on ollut, espanjalaismaratonarit ja kenialaismaratonarit ja Stefano Baldini. Etiopian ryhmitys on myöskin pääjoukossa vielä mukana. Muutama marokkolainen siellä on myöskin mukana sekä brasilialaiset. Nämä ovat sitä kokeneempaa kaartia. Eli puhtaasti aikojen perusteella ainoastaan Eritrean juoksija on sellainen, jonka ei tässä vauhdissa pitäisi loppuun saakka kestää. Mutta jos onkin niin, että Helsingissä on joku erityinen taika, siirrytään ajassa 53 vuotta taaksepäin, silloinkin ensikertalainen voitti maratonjuoksun olympiakultaa, käytyään sitä ennen läpi kuitenkin aika rankan ohjelman, ja vaikka sitten vastauksessa mainitaankin, että kyseessä oli Emil Satopek ja se tekee sen eron, niin olkoon sitten niin, mutta joskushan on käynyt näin, että ensikertalainen jopa voittaa arvokisamaratonin. Ehkä hänellä oli hivenen paremmat pohjat tähän kuin Eritrean Jared Ashmeronilla. Sen verran kuitenkin kysymyksessä on kovemman luokan pohjat. Oletko käynyt kurkkaamassa hänen harjoittelupäiväkirjaansa? Mutta täytyy sanoa, että puskasta repäistynä sellainen analyysi, jossa todennäköisesti Harri Hänninenkin kalpenee tämän rinnalla. Aivan. Mutta tulipahan sekin nyt sanottu, ja sitä voidaan käyttää lyömäaseena jatkossa sitten puolin tai toisin, riippuen miten Ashmeron tässä menestyy. Täsmälleen. 5 kilometriä, 15.19, 10 kilometriä, 30.22, eli vitonen mennään 15.03, 15 kilometriä, 45.34, 15.12. Nopein vitonen 15.03, 15.12, toiseksi nopein kilometri vitonen ja ensimmäinen vitonen 15.19, eli noin 15 sekunnin sisään kaikki 3.5 tasaista, kovaa vauhtia mennään. Noin 6 minuutin kuluttua päästään seuraavaan väliaikapisteeseen. Seuraavan kerran vertailemaan vauhdin kehitystä.
Ja vaihteeksi on sitten tuttu mies ottanut kärkipaikan, Christopher Segwe Tansania. Tässä pääryhmässä on ollut koko ajan myöskin hieman taaempana toinen Tansanian juoksija, numero 901, joka on Ketuli Bayo. Ja hänellä on myöskin sen luokan ennätys, joka on jopa Isegven ennätystä parempi, 20.45, ja se on juostu tänä vuonna. Että se viittaa siihen, että Tansanian kaksikko on ihan laatimassaan aikataulussa. Marokon Jouad Garib on siis hallitseva maailmanmestari. Pystyykö puolustamaan mestaruuttaan? Se on sitten aivan eri asia. Hän on tänä vuonna juossut maratonin hieman alle 2.08. Ennätys on viime vuodelta 2.07.02. Ja sen verran, kun tätä listaa yrittää selata, Francis Kirba sieltä löytyy. Hän on siellä 56, 1.21 jäljessä kärkeä 15 kilometrin kohdalta. Mutta nyt täytyy sanoa se, että tarkastelusta huolimatta, jota tässä nyt yritetään koko ajan tehdä, niin Tuomo Lehtisen nimeä täältä ei löydy. Nyt olisi mukavaa vaikkapa Rikulle sitten heittää pienenä syöttinä siellä reitin varrella, että onko minkäännäköistä havaintoa siitä, mikä mahtaa olla Lehtisen Tuomon tilanne. Ja Yrjö Pesosen. Ja Yrjö Pesosen tilanne, koska kumpaakaan nimeä nyt valitettavasti ei näistä väliaikalistoista löydy. Francis Kirva 56. 1.21 jäljessä. Ja Pesonen nyt kuulema 89. tulee sellainen tieto. Ja se löytyy nyt 3.41 kärkeä jäljessä. Se pitää paikkansa, se löytyy täältä. Eli Yrjö Pesonen 3.41 kärkeä jäljessä. Francis Kirva toiseksi parhaana suomalaisena vajaan 1.5 minuuttia 15 kilometrin kohdalla kärjestä. Aivan. Ja myöskin tämä Pesosen aikaero oli siis 15 kilometrin kohdalla. Kyllä. Joo. Tässä pääryhmässä on myöskin Tansanian juoksija Samson Ramadani. Ja hänellä on näistä Tansanian juoksijoista kovin ennätys 2.08.01. Hän on siinä kuvaruudussa oikealla puolen katsottuna Christopher Izegvestä. Eli Samson Ramadani, Tansania ennätys 2.08.01 kahden vuoden takaa. Oli 2 vuotta sitten Pariisissa MM-maratonilla ja sijoitus oli ihan hyvä. Hän oli 15 2 vuotta sitten. Mutta olympiamaraton sujui hieman sitä heikommin. Viime kesän Ateenan maratonilla Ramadani oli 40. Ja siinä kärkijoukossa nyt näitä nimiä luetellaan 15 kilometrin jälkeen. 5.54 Robert Jeboror Kenia, 5.52 Paul Bivot Kenia, 2.47 Jose Rios Espanja, 2.14 Jared Ashmeron Eritrea, 902 Christopher Izegwe Tansania, 748 Luis Jesus Portugali, 906 Samson Ramadani Tansania, 271 Hailu Negussie Etiopia, 570 Joseph Riri Kenia, 901 Getuli Bayo Tansania. Edelleen siinä ovat mukana Julio Rey, Jose Manuel Martinez, Jawar Harib, Alex Malinga, Abderrahim Budam Rame, Gudissa Shentama, Gert Tis, Jimmy Muindi, Vandeleile Lima, Stefano Baldini. Siinä parikymmentä nimeä, jotka varmasti löytyvät tästä pääjoukosta edelleenkin ja aivan muutaman sekunnin sisällä. Ja tämä Etelä-Afrikan juoksija Gert Tais siis 17 numerolla 799. Hänetkin kannattaa nostaa sieltä esiin, koska hän on näissä arvokisamaratoinilla ainakin alkuvaiheessa monesti, niin kuin nytkin, näkynyt pääjoukon mukana. Ja tässä vauhdissa vielä pysyy. Hän on tässä kuvassa juuri aivan siellä kuvaruudun oikeassa reunassa.
Tyson muun muassa uralla on tehnyt sellaisen tempun, että yhden vuoden sisällä 3 kertaa juoksi maratonin alle 2:08 aikaan. Ennätys on 2:06:33. Siitä on tosin 6 vuotta siitä, kun hän sen ennätyksen juoksi. Voittanut Tokion maratonin vuonna 1999. Ja muita näitä kärkisijoituksia löytyy oikeastaan kaikista näistä kaupunkimaratoneista, mihin hän on osallistunut. Sellaista ei kuitenkaan taida löytyä, joka on ehtinyt kaikki nämä klassikot juoksemaan, koska nykyisin hän tietysti nämä hieman nuoremmatkin kaupunkimaratonit luetaan klassikoiksi vain siksi, että siellä juostaan isommista palkintorahoista ja reitit on tehty niin, että vauhti aina vie koviin tuloksiin, mutta kyllä se minulle kelpaa, että ne näistäkin syystä ovat klassikoita. Nyt siinä on Tansanian koko kolmikko. Joo. 901 Getuli Bayo, 902 Christopher Izekwe ja 906 Samson Ramadani. Kärkijoukossa mukana keltainen paita, vihreät housut ja näistä Tansanian juoksijoista tällä kaudella Bayo 901 on juossut ennätyksensä 2:10:45. Izekwe tällä kaudella 2:13:29 ennätys. 2,5 minuuttia parempi, kun tullaan 20 kilometrin kohtaan ja näette, että se mennään jälleen erittäin hyvää vauhtia. Se menee juuri siihen, mihin kaavailimme, eli 1:01 vauhtia, jopa sekunnin alle. Ja edelleen se viittaa siihen 2:02, 40 kohdalla edelleen siis vauhti 2:08:29 loppuaikaa enteilevä kilpailu. Ja silloin tullaan hyvin lähelle sitä, mihin mestari kykeni 2 vuotta sitten, eli silloin kun Javad Kharib voitti mestaruuden Pariisissa. 2 vuotta sitten hän juoksi ajan 2:08:31, joka tilastojen mukaan on kautta aikain nopein niin sanottu kesämaraton kilpailu, koska nämä arvokisamaratonit sopivat yleensä kesäohjelmaan, koska elokuussahan pidetään arvokisat ja nämä nopeimmat maratonit juostaan tosiaan joko kevään tai syksyn aikana. Sieltä tulee Janne Holmeen. Ero on kasvanut. Se oli 12 sekuntia edellisellä väliaikapaikalla 15 kilometrin kohdalla. Nyt se on kasvanut jo niin paljon, että Jannelle merkitään aika, jonka hän omasta kellostaankin tarkistaa. Se on 1:05 kärkeä jäljessä. Ja sen verran jäi tämä Tansanian maratonareiden esittely kesken, että tämä kolmas tansanilainen Samson Ramadani ei ole tällä kaudella maratonia taittanut, mutta on juossut sen parhaimmillaan kovaan aikaan. 2:08:01, siitä on 2 vuotta. Hän on Tansanian maratonareista se, joka on matkan kaikkein kovimmin taivaltanut ja pitää sitä maratonennätystä myöskin hallussaan tällä kaudella. Ei mitään merkittäviä maraton eikä muitakaan näyttöjä. Oli mukana olympiamaratonilla viime vuonna. Sijoitus oli 40. Mutta nyt siinä on nykäisyn paikka. Getuli Bayo. Tansanian kolmikosta yksi päättää lähteä kokeilemaan omaa kestävyyttään ja siipiensä kantavuutta sikäli, että 20 kilometrin jälkeen tapahtuva nykäys tulee varmasti maraton asiantuntijoiden mielestä aikaisessa vaiheessa, mutta se on ensimmäinen selkeä kokeilu nyt muiden vauhtikestävyyden mittaamiseksi. Getuli Bayo, ja hän johtaa kilpailua, ja maraton aika tältä vuodelta on sen verran kovaa, että tämä vauhti viittaa siihen, että se sopii kyllä hyvin hänelle. 2:10:45 tällä kaudella maraton on taitettu, ja se on kova aika se. Mutta ei saanut kovin pitkään olla irti porukasta. Kenian Paul Biwott lähti saman tien irti pääjoukosta, ja ilmeisesti siellä ollaan nyt sen verran levottomia, että hieman kokeneemmatkin lähtevät säntäämään perään, niin että karkulaiset eivät ainakaan vielä tässä kohdassa pääse mihinkään lopulliseen irtiottoon. Joka tapauksessa erittäin aktiivinen maratonkilpailu, jossa koko ajan tehdään töitä kärkipaikalla. Ja ehkä viisain taktiikka on kuitenkin siellä ryhmän keskellä pysyvät, jotka antavat muiden hieman kiihdyttää vauhtia, ja ryhmän keskellä pystyvät sitten hieman hitaammalla vauhdin lisäyksellä itse hilautumaan takaisin
kohti kärkiryhmää. Siellä vilahtaa nimittäin silloin tällöin myöskin olympiavoittaja Stefano Baldini, Italia, joka lähes koko tämän alkutaipaleen, nyt kun puolet matkasta on suunnilleen juostu, pysynyt siellä ryhmän keskellä. Francis Kirva, 20 kilometrin kohdalla 56.1. 22 oli eroa 15 kilometrin kohdalla, nyt sitä on tullut 2.06. 40 sekuntia lisää eroa Francis Kirvaan. Kirva kuitenkin taivaltaa sillä samalla sijoituksella. Eli tässä tapauksessa puhutaan noin sijoista, noin siellä 55 20 kilometrin kohdalla. Ja Yrjö Pesonen oli edellisessä väliaikapisteessä vajaan 4 minuuttia kärkeä jäljessä, sijoitus päälle 80. Ja hän ei ole vielä tätä väliaika 20 kilometrin väliaikapaikkaa ohittanut. Sen on ohittanut nyt vajaa 80 juoksijaa. Ja edelleenkin joudumme samat terveiset lähettämään varsinkin Rikulle sinne reitin varrelle. Tuomo Lehtisen tilanteesta ei ole minkäännäköistä päivitystä olemassa. Onko Lehtinen keskeyttänyt jo maratonin tässä vaiheessa vai mikä mahtaa olla tilanne? Tansanian kaksikko on päättänyt kuitenkin pitää hyvää vauhtia yllä. Nyt koko tämä iso pääjoukko tai pienenevä, koko ajan pienenevä pääjoukko on mukana pääryhmässä, mutta nyt siinä ei ole enää kuin reippaa toistakymmentä kilpailijaa. Siinä on parikymmentä kilpailijaa vielä tässä pääryhmässä ja sen ryhmän takana pari juoksijaa yhdessä ja sitten tämän kaksikon takana on taas paljon tyhjää tilaa ennen kuin tulee seuraava hieman isompi porukka. Mutta joka tapauksessa tässä mennään kiitettävän hyvää vauhtia. Ja harvennus pääjoukossa näyttää jatkuvan, koska juuri tässä kohdassa näyttää taas siltä, että ainakin osalle vauhti on aivan tarpeeksi kovaa, etten sanoisi liiankin kovaa. Mutta Tansanian kolmikko on lähtenyt hyvin rohkealla taktiikalla tähän kilpailuun. Ja nyt on myöskin ykköspaikan ottanut taas tutumpi mies, eli Christopher Isegwe. Hänen takanaan joukkuetoveri Samson Ramadani ja hetken kärjessä ollut Getuli Bayo nyt puolestaan hieman taaempana ryhmässä. 689 on edelleenkin se mies, joka tässä joko puolustaa mestaruuttaan tai sitten menettää sen, eli Marokon Jouad Harib. Ja tässä on jo moneen kertaan luettu kaikkien muiden nimet. Katsotaan sitten, missä vaiheessa on syytä lisätä uusia nimiä tai mitä todennäköisimmin pudottaa pois nimiä, jotka alkavat jäädä edelleen erittäin hyvästä vauhdista. Siellä voi olla nyt, kun kaadutaan takaisin taas kohti Helsingin ihan ydinkeskustaa, niin saattaa tulla. Pesonen 88.5.19 kärjestä tulee tieto. Ja se pitää se tieto paikkansa, se löytyy myöskin ihan virallisista tiedoista. Pesonen on jäänyt tällä vitosella sellaisen 1.5 minuuttia kärkeen. 40 sekuntia jäi Kirva, Pesonen reilut 1.5 minuuttia vitosella. Se on näiden kahden suomalaisen vauhti ja Holmeenin vauhti 15.20 osoitti vajaan minuutin häviötä kärjelle. Holmeen oli 20 kilometrin kohdalla kärkeä jäljessä 1.05. Ja tämä kärjen vauhti viittaa siihen kyllä, että tasaisesti ero kasvaa takana tuleviin. Siitä ei pääse minnekään. Holmeen on oma vauhtinsa säätänyt nyt tähän kohtaan. Ja kun puolimatka on jo ohitettu, niin nähdään, onko Jannen vauhdin säätö ollut hyvää. Francis Kirva on juossut myöskin tasaista hyvää juoksua koko ajan. Kun hän väliaikojaan katsoo, niin hän on nakuttanut suht tasaista vauhtia. Ainakin hetki sitten näytti siltä, että jopa olympian pronssimitalisti Wanderlei de Lima, tämän joukon ihan hännillä, oli pienissä vaikeuksissa. Ja hänen vierellään taivalsi ihan samaa vauhtia Etiopian Gasha Meleze. Ja Melezelläkin on kuitenkin ennätys, joka on alle 20. Ja se on juostu tänä vuonna. Ja Wanderlei de Liman vauhtikestävyyden muistamme viime vuoden olympiamaratonilta ja hänelläkin on ennätys jopa alle 2.09, mutta nyt näytti hetkittäin ainakin vaikealta. Espanjan juoksijat ovat myöskin viihtyneet kärkipaikoilla siellä oikealla reunalla lähellä
jalkakäytävän reunaa. Julio Rey hiipii koko ajan hyvävoimaisen näköisenä ja ehtii vielä keskustella maanmiestensä kanssa vauhdista. Joten ei tämä tietysti vielä ihan valmis ole. Toinen Espanjan juoksija tässä on 247, José Rios. Ja tässä vielä kaikki eväät ovat avoimena. Koko kilpailuun vasta lähestytään 25 kilometrin kohtaa. Vauhti on ollut kuitenkin hyvin tasaista. 15.19, 15.03, 15.12, 15.25. Näin on menty vitoset tähän mennessä. Ja seuraavan kerran, kun kilpailijat lähestyvät 25 kilometrin kohtaa, jos mennään tasaisen vauhdin taulukon mukaan, niin kellon pitäisi kertoa silloin noin 1:16:30 sinne suuntaan. Sinne suuntaan se varmaan menee. Kuutisen minuuttia siis vielä ja nähdään, onko vauhti pysynyt samana. Mutta se on nyt selvää jo kyllä, että tässä on nyt muodostunut ryhmä, joka tilannetta hallitsee ja joka tätä juoksua vie. Ja tansanialaiset ainakin tässä vaiheessa ovat saaneet olla vetojuhdan tehtävissä ja ovat se tehneet kyllä mittavasti. Ja nyt alkaa myöskin näkeä se, mitä tässä jo tuli ennakoitu aikaisemmin. Eritrean maratonari Jared Ashmeron ei ole enää tässä kärkiryhmässä mukana, vaan alkaa vähitellen sillä kuuluisella askeleella meiningillä vähän jäädä tästä ryhmästä. Eli hän näkyy siellä taustalla nyt numero 214. Ja hänen seurassaan on siinä 238, joka on José Manuel Martínez. Euroopan mestari 3 vuoden takaa kympin juoksussa, eli numero 238. Hänkin on siirtynyt viime vuosien aikana selkeästi ratajuoksusta maratonille. On taittanut tällä kaudella maratonin 2:11:56 ja oli vielä viime vuonna olympiakisojen kympillä 9. Hänetkin voi huoletta nostaa sieltä esiin sen vuoksi, että hänkin kuuluu siihen kokeneeseen kaartiin, vaikka valtaosa urastaa toki on ollut ratajuoksuuraa siitä huolimatta, myös maratonilta löytyy hyviä näyttöjä. Ennätys 2 vuoden takaa aivan 2:08 tuntumaan. No niin, ja täällä ollaan reitin varrella ja nyt ollaan kuultu jo hieman lisää väliaikoja. Mitäs tämä vauhti nyt enteilee? No ollaanhan siellä selvästi alle 2:09 vauhdissa, eli toki ihan pieni vauhdin hidastuminen siihen toiseen täyteen vitoseen on tullut, mutta nyt on se tultu 2:05 suunnilleen samaa vauhtia, että erittäin hyvässä ja kovassa vauhdissa. Ja kun kuitenkin tiedetään sitten, että kun ruvetaan varsinaisia palkintoja, mitallisijoja ratkomaan, niin se viimeinen 5 kilometriä ja mahdollisesti 10 tullaan selkeästi kovempaa vielä, niin tässä ollaan erittäin hyvässä vauhdissa. Mehän emme, kun tuolta selostajat kyselevät, niin myöskään me emme nähneet tässä Tuomo Lehtistä. Ilmeisesti sinulla oli jotain tietoa myös reitin varrelta. No tuolta, mitä varmistelin, että onko Tuomoa näkynyt, niin ei ollut näkynyt. Nähty tuossa kansallismuseon kohdalla, mitä siellä mentiin, että mahdollisesti on sitten heittänyt leikin siksi. Mitäs tällainen vauhti, joka nyt on päällä, mitäs tämä enteilee, sanotaan nyt ei vain loppuajan kannalta, mutta myös sen kannalta, ketkä siellä lopussa oikein jaksavat. No kyllähän tämä vauhti, jos me ajatellaan, että tässä vaiheessa tasaisen vauhdin taulukon mukaan ollaan menossa siinä 2:09 alle ja kun tiedetään, että se loppu tullaan kovempaa, niin kyllähän tämä semmoinen, kun voisi arvioida, että silloin voittoaika saattaa painua jopa alle 2:08, kun tullaan viimeiset 5 kilometriä esimerkiksi merkittävästi kovempaa. Niin mikäs tämä säätila nyt sitten on? Tällä hetkellä on aika hieno auringonpaiste. Onko tämä ihan optimi maratonille? Mä olen sitä mieltä, että lämpötila on erittäin hyvä. Tuuli haittaa toki tuolla jossain kohdissa, mutta se on myös sit myötäistä. Että mä sanoisin, että nyt on optimikeli ja keli sellainen, jossa pystytään juoksemaan kovaa vauhtia. Ja tässä meidän kohdassa niin juuri näemme vauhtia. Miltä se näyttää? No kyllä, tuossa on ihan selvästi. Vauhti on kova, pääjoukko koko ajan hajoaa, sieltä tippuu miehiä. Mutta kyllä askeleet tuossa joukossa vielä näyttää varsin lennokkaalta ja rennolta. Ja odotellaan ja katsellaan, että
miltä se Jannen meno tällä hetkellä näyttää, että... Mitenkä paljon tässä kohtaa saattaisi olla tuosta kärjestä perässä, että vielä olisi mahdollisuus sellaisille sijoille, mitä Janne havitteli? No, voi sanoa, että nyt on reilu puolin matkaa, puolimaratoni on ohitettu, niin silloin siellä kerkee vielä tapahtua paljon. Maraton matka, jolloin se varsinainen kilpailu alkaa sitten 30 jälkeen. Siellä tapahtuu suuria muutoksia. Eli ei tässä vielä hyvin suuria johtopäätöksiä lopputuloksen ja sijoituksen kannalta kannata tehdä. No nyt tulee myös Janne Holmeen tähän kohtaan. Paljonko sitä eroa on kertynyt? No on siinä näyttäisi sellainen minuutin verran, että nyt on kyllä selkeästi Janne toisessa rytmissä kuin tuo kärkijoukko. No toivotaan, että tämä vauhti kiristyy. No niin, toivotan näin. Niin, ja jos se ero on vain minuutin, niin se on sama, mikä se oli siinä 20 kohdalla. Minuutin päästä, reilu minuutin päästä ollaan paljon viisaampia sen suhteen. Edelleen näyttää kuitenkin siltä, että Tansanian kolmikolla on yllä hyvä kilpailuhuumori. Ja myöskin vauhti pysyy hyvänä. Koko kolmikko edelleen, Bajoi, Zegve ja Ramadani kärkiryhmässä mukana. Stefano Baldini myöskin siellä sinnittelee. Ja muuten on käynyt juuri niin kuin Harrikin totesi siellä Rikun kanssa, että harvennus käy pääryhmässä, joten edelleenkin kilpailu kehittyy juuri sen suuntaisena, niin kuin se oikeastaan lähti käyntiin. Alusta alkaen on pidetty hyvää vauhtia ja Tuomo Lehtinen todennäköisesti on siis keskeyttänyt. Varmuutta siitä ei ole saatu. Ja kun myöskään radan varrella olevat eivät ole saaneet mitään tietoa eikä havainneet hänen enää juoksevan, niin kyllä kai johtopäätös on se, että Lehtinen on lopettanut urakkaansa. Se ei lähtenyt mitenkään hyvin käyntiin. Hän oli jo kympin jälkeen pari minuuttia perässä ja sen jälkeen ei seuraavaan pisteeseen tullut, ainakaan Rikun ja Hännisen Harrin ohi. Näin se täytyy olla. Nyt ollaan 25 kilometrin kohdalla, 15.34 mennään. Tämä on tähän mennessä hitain. Vitonen siitä huolimatta vauhti on edelleen hyvää. Julio Rey, espanjalaisessa maratonari kilpailun kärjessä. Ja siitä näette nyt nimiä, niitä on turhaa tässä jatkuvasti hokea. Te näette ne hyvin itsekin. Siinä ei mitään yllätysnimiä ole. Haile Satain. Seurataan nyt häntä, koska olemme tähän 50 mieheen niin ihastuneet, niin häntä pitää seurata koko ajan. Muuten ne nimet ovat tuttuja. Vanderleiden eli Iman osalta tilanne on ihan selvä. Hän on putoamassa kärjestä pois. Se täytyy sanoa, se on näkynyt koko ajan. Samaten kärjessä pitkään viihtynyt Eritrean maratonari Jared Ashmeron on pudonnut yli puolen minuutin päähän. Espanjan maratonari, joka tulee tässä seuraavana, eli Jose Manuel Martinez. Hänkin on jäljessä jo 50 sekuntia ja sitten jännitetään Janne Holmeenin tilannetta. Se on kehittynyt siis niin, että 15 kilometrin kohdalla se oli vain 12 sekuntia. 5 kilometriä myöhemmin se oli noin 1.05. Ja nyt se on koko ajan kasvamaan päin. Se ei ole mikään yllätys, mutta kuinka paljon se on kasvanut ja mikä on Jannen tilanne. Nyt ollaan jo tilanteessa, jossa erot ovat päälle 1 ja 10. Ja hetken kuluttua annetaan sitten Jannenkin päivitys, kun kuva siirtyy jo ihan muualle, ellei se ehdi se päivitys tulla sitten tähän samaan paikkaan. Edellisessä paikassa Kirva oli 2.06 kärkeä jäljessä, sijoitus noin 55. Ja Pesonen 88, noin 5.20 kärkeä jäljessä. ...21 kilpailijaa pääryhmässä. Se katkeaa siinä Vanderleiden Liiman nimen edessä oikeastaan, koska siinä tuli se parikymmentä sekuntia. Joten se tilanne, joka nähtiin silloin, kun juoksijat tältä kierrokselta tulivat Helsingin kadulta Mannerheimin tielle, se aavistus piti paikkansa, että siinä kohdassa hän alkoi jäädä ja on sitten tämän päivän kilpailun vaikeimmassa vaiheessaan, koska se on kylmää kyytiä, kun kärki edelleen menee niin hyvää vauhtia, että vaikka kyseessä oli hitain vitonen tähän mennessä, niin siitä huolimatta oma tilanne vaikeutuu. Sen kokee nyt jälleen kerran hieman julmana, jos urheilu nyt julmaa on. Sen kokee siis Vanderleiden Liima, olympia-bronssimitalisti Ateenan kisoista.
Janne Holmeen 38, 1.25 kärjestä. Viimeisellä vitosella tullut 20 sekuntia lisää eroa. Francis Kirva 53. Kirvalla oikeastaan ihan sama tahti Holmeenin verrattuna. Eroa tullut parikymmentä sekuntia lisää. Nyt sitä on 2.27. Mutta molemmat kuitenkin sen verran hyvässä vauhdissa, että ei ole mitään häpeämistä näissä aikaeroissa, koska sehän todella tiedettiin, että Jannen viimeinen vuosi ennen tätä starttia ei ole sujunut ihan suunnitelmien mukaan. Ja Francis Kirva taas on sen verran kokematon maratonjuoksija, että hänkin kuitenkin vielä tällä hetkellä suunnilleen omassa ennätysvauhdissaan, melko tasoin jopa siinä vauhdissa, ja silloin jos urheilija kauden kovimmassa koitoksessa kuitenkin kykenee siihen, niin silloinhan kaikki on kohdallaan. Eihän näitä rajuja hyppäyksiä tehdä joka kerta niin, että leikataan 10 minuuttia omasta maraton ennätyksestä hetkessä, vaikka niin kuin tässä on kerrottu, joku siihen pystyy, mutta ei se kaikille onnistu. Ja sen kanssa on vain elettävä, että yleensä urheilussa tämä meno kohti parempia tasoja menee porras portaalta. Se on kylmä totuus myöskin maratonjuoksussa. Yrjö Pesonen 84. 5.47 kärkeen, eli hänen edellinen vitosensa on taittunut kärkeen verrattuna noin 27 sekuntia eroa tullut lisää. Holmeen 1.25 kärjestä, Kirva 2.27, Pesonen 5.47. Siinä suomalaissijoitukset 25 kilometrin kohdalla. Ja viimeinen vitonen mentiin kärjen osalta 15.34. Eli se oli tähän mennessä kaikkein hitain. Nyt se vaihteluväli vitosilla on 15.03, 15.34. Tämän pääryhmän viimeisenä taivaltaa ilmeisesti edelleen Etelä-Afrikan Hendrik Ramala 791, mikäli näin oikein. Hän on New Yorkin maratonin voittaja viime vuodelta. Ennätys on kuitenkin tältä vuodelta 2.08.32. Hän on sijoittunut myöskin erittäin hyvin urallaan kilpailessaan puolimaratonin MM-kisoissa. Se on nimittäin aika arvostettu kilpailu. Se on tullut ohjelmaan mukaan joitakin vuosia sitten, ja vaikka se ei välttämättä aina kaikkein kovimpia kilpailijoita kerää, niin myöskin tästä puolimaratonista on paitsi tätä mestaruuskilpailusta tullut muutenkin suosittu. Siinä kilpaillaan kohta lähes yhtä ahkerasti kuin koko maratonilla. Eli Hendrik Ramala mukaan. Sitten tulee meille tieto, että Janne Holmeenilla on ollut jonkinlaisia ongelmia vatsan toiminnon kanssa. Nimittäin Jannehan sai tässä kaiken muun ongelman lisäksi viime viikolla vatsavaivoja, ilmeisesti jokin virus, ja se on hidastanut hänen vauhtia. Nimittäin aina jos pitää poiketa reitiltä vähäksi aikaa, niin se tietysti myöskin tarkoittaa sitä, että aikaeroa kärkeen kertyy ehkä turhankin paljon. Ja tässä saattaa olla yksi syy siihen, että kun Janne kuitenkin kymppiin asti meni ihan samaa vauhtia kuin kärkiporukka, ja siitä eteenpäin tuli yhtäkkiä tällainen rankka pudotus, niin saattaa olla, että tämä on syynä siihen, että joutuu käymään ihan todella reitin varrella vähäksi aikaa palatakseen sitten taas vatsa hieman tyhjempänä tosi hommiin, eli juoksemaan, niin sitä kauttahan näitä tappiosekunteja helposti kertyy. Otetaanpas tähän väliin sitten muutama sana näistä etiopialaiskolmikosta, jotka taivaltavat kärjessä. 272 Kudissa Shentama tällä kaudella, 2.09.46 juostu ennätys. Ja tämän kauden kovin meriitti ehdottomasti on Rotterdamin maratonin neljäs tila.
Lisäksi mukana on 2.71 kärkiryhmässä. Hän on Hailu Negussie. 2.11.45 tämän kauden maratonaika. Ennätys hänellä 3 vuoden takaa 2.08.16. Ja hän on tämän vuoden Bostonin maratonin voittaja. Eli numero 271, Hailu Negussie, Etiopia, mukana myöskin kärjessä 20 parhaan joukossa. Ja se kolmas etiopialainen, joka vielä siellä 20 parhaan joukossa on, niin otetaan hänetkin esiin. Hän on numero 269, Gashaf Melese, Pariisin maratonin tämän kesän kolmonen ja tilastoaika 2.09.24. Taas irtiottoyritys ja kukapa muu kuin Christopher Isegwe. Onpa sitkeä mies tämä Tansanian juoksija, joka jo heti alkumatkalla otti kärkipaikan. Välillä maanmiehet ovat käyneet ykköspaikalla muutaman kerran. Jopa väliajat on merkitty Espanjan juoksijoille, Julio Reille ja Jose Riosille. Mutta vielä 1,5 tunnin juoksun jälkeen Christopher Isegwe on sitä mieltä, että pannaan hieman lisää vauhtia, että nyt mentiin kuulemma hetki sitten hitain 5 kilometrin osuus, nyt on pantava vauhtia lisää, muuten tämä menee pelkäksi lönköttelyksi. Saman tien kuitenkin muutkin pysyvät valveilla ja heti hänen peränsä liimautuu sitten jo seuraava juoksija, joka on Etiopian Gudisa Shentama, ja myöskin muut katselevat kellosta, että mitä vauhtia tässä mennään, ja pitkästä aikaa myöskin mestaruutta puolustavaa Harib on ihan nuuskimassa jo kärkipaikkaa ja ilmoittautumassa, että 2 vuoden takainen mestari on hän myöskin vielä kamppailemassa tämänkin vuoden mestaruustittelistä. Edellisessä väliaikapaikassa 21 juoksijaa 6 sekunnin sisällä. Se oli tilanne 25 kilometrin kohdalla. Ja koko ajan vaikuttaa siltä, että ryhmä pienenee. Ja vauhti, tasainen vauhti lupaa sitä, että näin tulee myöskin tapahtumaan. Nämä tutut miehet siinä ovat koko ajan näkyneet. Etiopian edustusasuhan on vihreä paita, punaiset housut, ja nämä 3 etiopialaista siinä ovat olleet, kunnes sitten alkaa näyttää siltä, että Hailu Negussielle, Bostonin maratonin voittajalle, tämä vauhti riittää. Kyllä siellä kohta putoaa muitakin. Kyllä nyt mennään sellaista vauhtia. Nyt mennään sellaista vauhtia, että nyt tämä on kypsyttänyt suuren osan tästä kärkiporukastakin, ja voisi kuvitella, että seuraavan vartin aikana saatamme nähdä, ei välttämättä vielä lopullista ratkaisua, mutta vähitellen tämä harvennus käy aika ankaraksi. Ja totta kai niinhän se pitää ollakin, kohta tullaan siihen paikkaan, josta monen mielestä maratonjuoksu vasta alkaa. Eli sitten kun 35 kilometriä on juostu, siihen menee kuitenkin vielä jonkun verran aikaa, mutta ei se nyt niin hirvittävän kaukana ole. Seuraavia tarkkailupisteitä kuitenkin matkan varrella siihenkin kohtaan on. Ja yksi, joka totta kai pitää aina muistaa, on Stefano Baldini, mutta nyt sitten mestari, eli nimenomaan mestaruutta puolustava Harib päättää esittäytyä ihan kunnolla. Kaveriksi lähtee ainakin Julio Rey. Muuten on eloa tässä porukassa, ja myöskin tämä Kenian koko ajan kärkiryhmässä viihtynyt Paul Bivott on mukana, ja hieman taaempana myöskin Stefano Baldini, ja sitten siinä on vielä yksi juoksija, onko se joku näistä Tansanian juoksijoista, sitten Japanin juoksija, ja tietysti takaoka on siinä. Ja siinä on yksi Etiopian juoksija myöskin, joka on aivan siinä takana, ja hän on 272, ja hän on Gudisa Shentama. Tämä kuusikko siinä on nyt lähtenyt pienelle karkumatkalle, näin ainakin näyttäisi siltä, eli Toshinari takaoka on tämä japanilainen. Kyllä se on takaoka. Mutta sen sijaan taisi käydä niin, että tämä Christopher Isegwen irtiotto oli viimeinen Tansanian pyristely tässä. Sen jälkeen nimenomaan maailmanmestari Juad Harib päätti, että nyt tämä leikittely saa loppua. Nyt laitetaan maraton uusiksi. Ja kovin paljon kavereita ei saanut mukaansa, ja kyllä hänen ilmeestään ja askelluksestaan näkee, että nyt mennään sellaista vauhtia, että olympiavoittajakin on kovilla, niin ovat kaikki muutkin. Eli Harib on nyt se, joka määrää tahdin, ja muut seuraavat. Sehän on aika tuttu asetelma
elämän monissa muissakin vaiheissa. Ja maratonilla se voi olla aika ankara. On hyvävoimaisen näköinen, kun lähtee viemään tätä porukkaa. Ja selvä nykäisy 25 ja 30 kilometrin välillä lähellä. Lähempänä 30 kilometriä ja Stefano Baldini on ainoa, joka lähtee maailmanmestaria, puolustavaa maailmanmestaria seuraamaan. Onko tässä ratkaisun paikka? Miesten maratonilla ensimmäinen ratkaisun paikka. Pariisin maailmanmestari ja Ateenan olympiavoittaja nykäisevät oikein todella ja vahvasti näyttää siltä, että eroa alkaa syntyä. Ainoastaan Japanin maratonari eli Toshinari Takaoka on siinä tuntumassa vielä, mutta jos vertaa esimerkiksi hänen juoksuaan, hänen ilmeitään siihen, miten kärkikaksikko menee, niin kyllä tässä todellista nykäyksen paikkaa nyt on. Ja kuitenkin vasta lähestytään 30 kilometrin etappia, matkaa maaliin siitä vielä reilut 12 kyllä. kilometriä. Senpä takia tämä asetelma minusta on kiehtova ja jännittävä. Tämä on kuin ehkä liian aikaisin alkanut raskaan sarjan nyrkkeilyottelu, jos hakee vertausta jostain muusta urheilumuodosta. Yllättävän aikaisessa vaiheessa minusta Harib lähti tähän ilmeisesti lopulliseen irtiottoon, koska ei kai tässä nyt enää ole tarkoitus lähteä mihinkään vauhtileikittelyyn, että sen jälkeen hieman jarrutellaan ja sitten lisätään uudestaan vauhtia. Ja toinen vaihtoehto on se, että hän on tietoinen, ja totta kai on tietoinen, mutta tietää, että hänen kuntonsa on niin rautaisella tasolla. Ja hän on varmasti tietysti tarkkaillut näitä muitakin, niin kuin muut ovat tarkkailleet häntä, että tiesi, että nyt on se hetki, nyt on pakko lähteä. Ja sen seurauksena tosiaan vain Stefano Baldini lähti samaan kyytiin mukaan, ja hetkittäin Baldinikin näytti melko uupuneelta. Ja nyt näyttää siltä, että sieltä taaempaa on yksi mies pyrkimässä vielä mukaan tähän, ja hän on Etiopian Gudisa Shentama. Ja hänen takanaan Japanin Toshinori Takaokakin pyristelee vielä jossain määrin, mutta kärki kaksikolla on kuitenkin jo muutaman 10 metrin etumatka. Ja vaikka se nyt ei kovin paljon ole, kun koko juostava matka on yli 42 kilometriä, mutta näistä asetelmistahan usein on nähty ratkaisuja myöskin aikaisemmissa arvokisoissa ja myöskin näissä paljon puhutuissa kaupunkimaratoneissa on nähty vastaavasta tilanteesta nopeasti kehittyvän kilpailu vain kahden kesken. Nopea vitonen vaihteeksi 15.12 taitaa olla toiseksi nopein vitonen. Se on toiseksi nopein vitonen. Kaksi vitosta on menty 15.12. Ensimmäinen 15.19, vitosesta kymppiin tähän mennessä nopein 15.03, kympistä 15 juuri 15.12 ja nyt 25-30 kilometriin jälleen 15.12. Eli tämä tultiin parisenkymmentä sekuntia nopeammin tämä vitonen kuin edellinen, joka oli kaikkein hitain 15.34, sekään ei hidas ole, mutta se on kaikkein hitain tähän mennessä ollut ja erot nyt jo ovat kasvaneet sitten. Jos edellisessä väliaikapaikassa oli 21 kilpailijaa 6 sekunnin sisällä, niin nyt ratkaisut ovat ainakin tältä osin tapahtuneet. Ryhmä on repeytynyt täysin ja nähdään vain, millä tavalla Harib ja Baldini tätä vauhtia menevät. Nyt näyttää vahvasti kyllä siltä, että puolustava maailmanmestari on nykäissyt niin tosissaan, että Baldinillakin on vaikeuksia. Nyt on menemisen meininkiä kyllä. Tämä alkoi siellä 28 kilometrin vaiheilla tämä Haribin vahva rypistys, ja se vahva rypistys jatkuu edelleen koko ajan. Hän lähti siinä nousupaikassa tekemään tätä ratkaisevaa irtiottoa ja oikeassa paikassa sikäli, että kun noustaa reitillä kaikkein korkeimmalle kohdalle, niin siinä on hyvä nykäistä. Ja nyt kun sieltä laskuosuutta tultiin 9 kilometrin jälkeen väliaikapaikalle, marokkolaisen vyöry tuntuu jatkuvan samanlaisena koko ajan. Hetkessä on Baldiniin tullut eroa metrikaupalla ja ratkaisuja tässä ollaan näkemässä. Ovatko ne lopullisia ratkaisuja? Hyvävoimaisen näköinen Harib on, mutta näiden arviointi tietysti on ihan kuin veteen piirrettyä viivaa täältä näiden hyvien voimien ja muiden arviointi, koska kilpailija itse tietää todennäköisesti huomattavasti paremmin, onko hän hyvävoimainen vai ei. Ei meillä ollut Janne Holmeenin vatsavaivoista mitään tietoa, vaikka me täällä koko ajan juoksua seuraamme. Mutta vahvalta se näyttää tämä Haribin meno.
15-12 viimeinen vitonen siis, ja Pariisin maailmanmestari johtaa kilpailua, kun reilut hivenen päälle 30 kilometriä on taivallettu. Stefano Ballini kakkosena, ja onko hänen vauhdinjakonsa sitten sellainen, että hän pystyy Ballinia tässä uhkaamaan, eli Kudissa Shentama, Etiopia, kilpailun kolmantena. Voihan se olla, että hän ehtii vielä Baldinin vauhtiin. Useinhan käy niin, että sitten kun putoaa kaverin seurasta, niin takaa tulevat ajavat uhrin nopeasti kiinni, tai tässä tapauksessa juoksevat kiinni. Toinen asia sitten on tietysti, pysyykö tämäkään asetelma tällaisena. Ei tarvitse välttämättä aina muistuttaa siitä, mutta koska se nyt on edellinen arvokisamaraton juoksu, niin tosiaan Ateenassa Van der Leyde Liiman etumatka oli jo 1.5 minuuttia parhaimmillaan, mutta sen jälkeen tämä häirikkö, joka työnsi hänet pois reitiltä, aikaan sai tietysti sellaisen kerrannaisvaikutuksen hänen hieman jo hitaantuneeseen vauhtiin, ja sen myötä Van der Leyde menetti suuren johtonsa. Mutta nyt näyttää siltä kyllä, että Baldini ei edes pysy seuraavan miehen vauhdissa. Ja saattaisi olla, että Kudissa Shentama on tästä eteenpäin Haribin kovin haastaja, koska hetkessä hänkin jättää Baldinin, ei tosin kovin kauas, mutta Baldinin ilme on kyllä sen näköinen, että hän ei välttämättä enää kovin pitkään pysy tämän etiopialaisen Kudissa Shentaman vauhdissa. Sitten hieman taaempana nähdään nämä jo monta kertaa kärkipaikoilla olleet Tansanian miehet ja siellä myöskin Espanjan maraton edustajat ja pari kenialaista kamppailevat sijoituksista 10 joukkoon. Vauhtitietä mennään, ja se on tällä hetkellä hyvä nimi tälle miehelle, joka vetää sitä vauhtitietä hyvän vauhtisesti, eli Juad Harib Marokko. Suomalaisten päivitys tulee tässä. Francis Kirva on paras suomalainen tällä hetkellä. Hän on 3.29 kärjestä jäljessä. On 53. eroa. Viimeisen 5 kilometrin aikana tullut lisää. Sitä on tullut lisää minuutti kärkeen. Janne Holmeen näiden vatsavaivojen seurauksena todennäköisesti pudonnut siellä 57. Eli on siinä aivan Kirvan tuntumassa. 10 sekuntia Kirvasta. Eroa 3.39. Kun sitä oli edellisen kerran vain 1.25. Sitä on tullut siis 2 minuuttia lisää. Ja Yrjö Pesonen 83. 7.21 kärjestä. Ja siinäkin on Yrjölle tullut noin 1.40 eroa viimeisen vitosen aikana. Tämä kertoo juuri siitä, että heti kun vauhtia kärki lisäsi sen 20-25 sekuntia, se automaattisesti näkyy siellä sijoilla 50 ja siitä eteenpäin lähes kaksinkertaisena vähän enemmänkin. Francis Kirva, Janne Holmeen taivaltavat aika yksissä tuumin. Yrjö Pesonen 83. ja Marokon lippu liehuu. Marokon lippu liehuu myöskin kärjessä. Haribin vauhti näyttää edelleenkin sellaiselta, että hän on taivaltamassa tässä kovaa suoritusta kohti. Pystyykö hän maailmanmestaruutensa uusimaan, mutta ratkaisun hän teki aikaisin. Hän teki sen noin 28 kilometrin kohdalla. Se on raju ratkaisu, kun matkaa kuitenkin vieläkin on jäljellä vajaa 10 kilometriä. Ja se on aika rankka ratkaisu sillä tavoin, että kun muistamme sen, että Haribhan aloitti juoksijan uransa tosissaan vasta päälle 20-vuotiaana. Sitä ennen hän pelasi jalkapalloa. Mutta sitten kun aloitti juoksemisen, niin tulokset seurasivat hyvin nopeaan tahtiin. Ja hän on tietysti ollut myöskin hyvässä valmennuksessa, koska Soulin olympiakisojen 10 000 metrin juoksun voittaja Brahim Butayev oli pitkään hänen valmentajanaan. Ja Butayevin opein Harib kehittyi sen verran nopeasti, että ehti jo kympilläkin edustaa maataan MM-kisoissa, oli 11 Edmontonissa, mutta sen jälkeen maraton on ollut päämatka, ja tosiaan sen uran suurin helmi on Pariisin voitto 2 vuotta sitten. Mutta ei muisteta nyt niitä menneitä, nimittäin Kudissa Shentama, Etiopia, on vain 10 sekunnin päässä, ja se nyt ei ole tietysti tässä kohdassa vielä mikään mahdoton kiinni kirittävä, koska 1.5 tuntia tässä vielä mennään, eli noin 10 kilometriä jäljellä. Näin se on, ja
vaikuttaa myös siltä, että etiopialaisen vauhdinjako on osunut tässä vaiheessa paremmin kohdalleen. Palataan nyt kuitenkin vielä viime kesään ja Ateenan olympiakisoihin, jolloin Stefano Baldini oli pahimmillaan 30 kilometrin jälkeen 1,5 minuuttia kärjestä jäljessä. Silloin hänen vauhdinjakonsa osui aivan kohdalleen. Nyt on eri mies tietysti kärjessä. Silloin oli Van der de Lima kärjessä, nyt on Harit kärjessä. Se oli vuosi sitten. Onko nyt sama tilanne vai onko tilanne se, että näiden kahden välillä käydään kamppailu maailmanmestaruudesta? Sentaman juoksukin näyttää lennokkaalta, vetävän näköiseltä. Niin kuin se näyttää kaikkien näiden kärkimaratonareiden osalta, kyllä nämä kaverit hurjaa vauhtia pitävät, jos jokainen vitonen juostaan noin 15-20, jopa hivenen sen alle, niin se on niin hurjaa vauhtia kyllä. Ei tarvitse kuin taas pohdiskella ja miettiä sitä, että se siirretään vaikkapa radalle ja mietitään sitä, että millainen aika on ratajuoksussa juosta edes yksi vitonen 15 minuuttiin, niin kansallisissa kisoissa nähdään jo vauhtia, joka menee päälle 15 minuutin, niin se kuvaa jollakin tavalla sitä, missä tässä mennään. 1.31.45 oli 30 kilometrin väliaika, ja taas jos kotikatsomoissakin laskette sen vartin siihen lisää, niin 1.47 päälle hivenen, kun ollaan menty, niin pitäisi 35 kilometriä olla taivallettuna. Sentama tulee kuitenkin hyvänvoimaisen näköisenä, edelleen hyvässä tuntumassa. Tästä saattaa tulla jännittävä loppunäytelmä, jos tämä asetelma pysyy tällaisena. Hetki sitten se mitattiin ihan sekunteina, ja niitä sekunteja mahtui siihen 10. Ja kas muuten, kuka sieltä tulee seuraavana? Sieltä tulee nimittäin Tansanian juoksija, joka näyttää piristyneen uudestaan, ja tällä kertaa sieltä on tulossa Samson Ramadhani. 906, ja hänellä on kavereita mukanaan, ei tämä ratkennutkaan niin kuin se jo hetki sitten näytti. Saattaa siis olla, että maailmanmestari Joad Harib teki pienen laskuvirheen lähtiessään liian raivokkaaseen vauhtiin. Se, joka siinä kuukahti lopullisesti, on Stefano Baldini, joka keskeyttää saman tien. Kyllä. Tässä kohdassa, eli olympiavoittaja on pois pelistä. Stefano Baldini tunti sen nykäyksen niin rankkana, eli hänkin teki todella kokeneena sen virheen, että lähti Haribin vauhtiin. Nimittäin nämä hitaammin kiiruhtaneet ovat pääsemässä nyt sellaiseen rytmiin, että sieltä väkisin tullaan, ja on pakko ihalla näitä Tansanian miehiä. Johti heidän juoksunsa mihin tuloksiin tahansa, koska tämäkin veijari, joka nyt siellä on heidän porukastaan parhaalla sijoituksella, Samson Ramadhani, jäi silloin Haribin nykäyksen jälkeen tosi kauas, mutta sieltä väkisin ollaan pyrkimässä takaisin mestaruuskamppailuun. Ja nostetaanpa sinne nyt mukaan vielä numero 5.39, kun näette vielä Baldinin tilanteen, jatkaako hän sitten reitillä niin kuin näyttäisi, eli vaikeuksia on, kovasti vaikeuksia on, Baldini kuitenkin jatkaa, mutta nostetaan 5.39 Tsuyoshi Ogata, Japani, mukaan tähän kärkitaisteluun mukaan. Hän on vähän ollut piilossa siellä, mutta nyt näyttäisi siltä, että hän on parhaana japanilaisena tulossa esiin paremmin ja paremmin. Tämän kauden maratoneja ei löydy. Hän on juossut ratajuoksuja tänä vuonna enimmäkseen. 2.08.37, kaksi vuotta sitten juostu maratonin ennätys. Ja siellä hän katselee Harib taakseen. Joka ja on seurailee, yleensä paha merkki. Ja seurailee, että missä tulee taustaryhmä. Ja mielenkiintoista nähdä, onko tämä vauhdinjako osunut kohdalleen. 28 kilometrin kohdalla hän tämän nykäisyn teki. Ja japanilaisen tunnistaa siitä, että hänellä on tällainen hattu yhdistelmä siinä juuri.